Terve kaikki ja tervetuloa minun ensimmäiseen ohjelmointitutoriaalivideoon. Tässä videossa asennamme Corona SD Go, jonka avulla luomme sovelluksia ja ohjelmia. Sen lisäksi myös luomme meidän ensimmäisen ohjelman nimeltä Hello World, joka on monen ohjelmoijan ensimmäinen ohjelma. Eli aloitetaan sillä, että avaat selaimen, mikä se sinulla sitten onkaan, ja menet seuraavalle nettisivulle. Kaikki linkit ovat tämän videon tiedoissa eli descriptionissa, joten ei tarvitse huolehtia siitä. Sitten kun olet täällä sivulla, kirjoita tähän sinun sähköpostiosoitteesi ja painat Download Free SDK. Niin kuin näin. Ja sitten se ilmoittaa sinulle, että sinun pitää kirjautua sisään, jos et ole jo rekisteröitynyt, mutta teidän pitää ensin rekisteröityä, jos ette ole vielä rekisteröityneet. Eli tänne sitten pistetään sähköposti, jota on käytetty kirjautumiseen, ja salasana. Sitten Continue ja painetaan täältä Download Corona SDK. Sitten Windowsille painetaan tästä downloadista. Ja tämä tutoriaali on sitten kokonaan Windowsille, eli en tule tekemään Macille ollenkaan tutoriaalia. Sitten se lataa, kun se on ladannut, te vain asennatte sen ja niin edelleen. Minä olen jo asentanut sen valmiiksi, joten minun ei tarvitse. Sitten voitte sulkea tämän selaimen ja avatkaa Corona SDK. Eli kun te avaatte sen, sillä lukee Corona Simulator sekä täällä on konsoli. Ja minä nyt selitän ihan juuri kaiken tästä. Eli painatte täältä New Project, valitsette kansion. Ja sitten OK. Pistäkää nimi, kirjoitetaan tällä kertaa Hello World. Tämän pitää olla blank, upright ja siinä se olikin, painetaan OK. Eli nyt tähän tuli tämmöinen. Tämä on se simulaattori, jossa testaamme ja tänne konsoliin tulee kaikki teksti ja tämä on tämä meidän tiedosto, jossa on kaikki tiedostot, joita voimme sitten muokata. Eli kuvat, miltä tämä näyttää. Ja sitten kaikki, jota me ohjelmoimme. Eli sitten avaa tekstieditori, ihan mikä vain. Voi olla normi Notepadkin, mutta suosittelen lataamaan Sublime-tekstin tai Notepad++, sillä ne ovat erittäin hyviä. Linkit ovat descriptionissa. Ja pistän linkin myös tutoriaaliin, jossa kerrotaan, että miten voi asentaa tämän Sublime-tekstin. Elikkäs nytten täällä on, avasin tämän tekstieditorin, painan täältä Open File, sitten navigoin sinne, johon äsken tallensin sen, eli YouTube ja tänne Tutorials Hello World. Sitten sinun pitää avata tämä main.lua, paina Open ja sitten tallennassa. Elikkä nytten kaikki mitä mä nyt muokkaan eli ohjelmoin tänne, tulee näkymään tänne ja tänne. Eli nytten voit poistaa siitä nuo mitä siinä äsken oli ja kirjoitetaan meidän ensimmäinen ohjelmamme. Eli se on Hello World. Eli se on melkein jokaisen ohjelmoijan ensimmäinen projekti, jossa siis se printtaa, että Hello World tänne konsoliin, sekä me teemme myös niin, että se näyttää sen täällä.
Eli ensin kirjoitat local, sitten kirjoitat hello world. Anteeksi, en meinannut sitä. Kirjoitat, että print, sulut, lainausmerkit ja sitten kirjoitat, että hello world. Sitten vain tallennat sen. Ja näette, se tulostaa tänne, että hello world. Eli näin se toimii. Nytten voitte kokeilla ihan kirjoittaa tänne mitä vain, vaikka morjesta. Katsokaa, se tulostaa sen tänne. Ihan mitä vain kirjoitatte. Mutta sitten toinen kysymys, miten me saamme sen näkymään tänne simulaattoriin? No, se selviää nytten. Eli äsken kun minä vahingossa olin kirjoittamassa, niin minä olin kirjoittamassa tälleen. Elikkäs local hello world. Elikkäs local tarkoittaa, että se on paikallinen muuttuja, mutta siitä myöhempää sitten seuraavissa videoissa. Ja sitten tällä määritellään tämän muuttujan nimi. Eli se voi olla hello world tai ihan mikä tahansa itse keksitkään sen. Sitten kirjoitatte display.new text ja kirjoitat sinne, että hello world. Eli se nyt tekee sen. Tallennetaanpa se niin. Mutta tulee virhe, koska meidän pitää antaa sille x ja y koordinaatit. Kirjoitetaan x ja y. Eli nyt se menee perus x ja y. Mutta niitäkään ei ole vielä kerrottu, mitkä ne vaan ovat, niin kirjoitetaan 0 ja 0. Ja tallennetaan. Katsokaa, nyt se tulostaa sen tänne. Mutta tässä koronasimulaattorissa perus x ja y on tuolla vasemmalla, niin me saadaan se keskelle sillä lailla, että kirjoitetaan display.content center x ja display.content center y. Upsis. Ahaa, tänne pitää tulla content. Elikkäs noin. Siinä tulostui hello world tänne ja nytten tänne mitä muita tänne tulee, pitää kirjoittaa vielä fontti ja fontin koko. Eli fontti kirjoitetaan native.system font. Eli se käyttää sitä sun systeemin, eli sun käyttöjärjestelmän perusfonttia. Ja sitten fontin koko pistetään 30. Joo, elikkäs suureni. Ja sitten kokeilkaa näitä, vaikka jos miinustaa tuosta esimerkiksi 100, niin mihin se menee. Tai jos esimerkiksi plussaa 100, niin mihin se menee, tai niin edelleen. Ja nytten sanon vain sen, että sinä voit tallentaa sen aina täältä, tai sitten vain painat Ctrl ja S-nappia, niin kuin minä olen nyt tehnyt koko ajan tässä. Elikkäs juu, siinä se oli se ensimmäinen tutoriaalivideo. Nähdään seuraavassa videossa. Ja muuten kaikki linkit ovat descriptionissa, ja jos teillä on ihan mitään tahansa kysyttävää, niin kysykää pois kommenteissa. Se on moro!